ehkä sun ampumistajulla onkin vähän parempi menestys. Onnistu helvetti. Perkele. Jotakin FCM50T, jos et onnistu saakeli läpäisemään T44:llä, niin kyllä täytyykin jo kompensoida aika paljon. Mutta kun mä oon nyt... Tiedän, että Arti niin kuin, ei mitään muuta teekään kuin munakovana sihtailee meikäläistä tässä. Niin kuin sanoin... Haluaaks IS-6 vai... Ei... Nää ei sihtaa mitään muuta kuin mua. Siis IS-6, odotaks sä vaan, että ne tulee sieltä? Ei vittua... Miks mulla on tämmöset niinku... Eiks Artilla oikeesti on... Jep, oli ihan asiallinen valinta tää kappale. Koska nää istuu tuolla takana. Arti ei mitään muuta tee kuin kyttää mua. Arti ei tee mitään muuta kuin ampuu mua. Nuo kyttää mua, koska nämä kykkii kulman takana. Jei. Meillä oli niinku täydellinen sauma tässä niinku... Mikä tää on? Mitä? Mitä? Nice angling, vittu. Hyvä. Hyvin kulmattua. Kyllä. Nyt on. Hei, muistakaa. Teidän ei tarvitse olla hyviä saadaksenne tier 9 vaan. Teidän tarvii vaan vittu... Hello Jay, how you doing?